Päivää, rouva Mielikäinen. Kuinkas me täällä voidaan? No teistä minä en kyllä tiedä, miten työ voittu. Mie en kyllä voi hyvin. No, kuulepas kun minä olen lääkitysvoimistelija Huvinen ja meidän pitäisi kuule ruveta vähän jumppailemaan tässä. Hyvänen aika Lääkitysvoimistelua. sairasta ihmistä voimistelemaan. Ei tässä nyt mihinkään maratonille tarvi ketään viiä. No ei me maratonia yritetäkään, mutta jospa me saatais sitä limmaa vähän liikkeelle sieltä sinun keuhkoista. No mitäs me ruvetaan tekemään? Me vähän hengitellään ja kuulepas me laitetaan semmonen tuoli tuohon sängylle ja laitetaan sinut pää alaspäin siihen sängylle, niin saadaan valutettua niitä keuhkoja ja sitä limmaa sieltä saadaan liikkeelle. Mikä se semmonen on? Ei puutu kuin 3 lutsi tuosta kuviosta. No ei me semmosia yritellä. No niin, nyt sinulla on tässä pitäisi olla 15 minuuttia. Niin saatais niitä keuhkoja sitten vähän tyhjenemään ja sitä räkkää sieltä liikkeelle. On tämä asento kyllä tässä. Ootteko te itse kokeillut tämä asento? Kyllä minä oon kokeillut. Siinä nyt 15 minuuttia. Yskittävää tämä ainakin käy. No niin, kuinkas täällä voidaan? No minä en voi hyvin, työ varmaan voitte. No ihan Mitä tässä hyvin. nyt tehdään? No nyt minä kuule autan sinua sen limaan kanssa sillä tavalla, että minä vähän kopsuttelen täältä. Täristelen ja kopsuttelen. Ensin kopsuttelen. Se taitaa yskittää. Ja nyt minä vähän tärisytän. Tuo on mukavampaa. Vielä tärisytän. Ja vähän kopsutellaan vielä. No niin, oot päässyt istumaan nyt. Tehdään syvää hengitysharjoituksia tässä. No happea tässä kyllä tarvittuu. Mennään kohta tää elämä semmoiseksi, että on sillä Horkanlahdessa. No ei kai nyt siellä. Tiedättekö sitä mikä se on? Kyllä se minä Horkanlahti? oon kuule siitä kuullut. On se aikamoinen paikka. Lähdetäänpäs hengittelemään nyt. Nosta kädet täältä sivukautta ylös ja samalla hengität sisään. Ja alas ja sitten huokase ihan ulos. Ja vielä tehdään. Toistetaan vähän. Ja sitten alas. Ja alkoi yskittää. No alako. No niin, ja sitten vielä etukautta ylös ja hengität sisään. Ja nyt huokaset sitten ulos ja laske alas. Vielä kerran sinne ylös. Ja sitten alas. No niin. Miltä se nyt alkoi yskittää? No kutittaa ja yskittää. Siellä on tommonen, jos sieltä tulee niitä yskyksiä. Tähän kun minä räkään. Siihen räkästään kuule. Kaik mikä tulee, niin annat vaan tulla. No niin, tuo. Hyvä. Minä toin sinulle kuule tämmösen vehkeen, tämmösen puhalluspullon. Tätä sinä voisit käyttää. Missä se tuossa? Tätä opeteltaisiin sitten käyttämään, niin saat sitä limmaa sieltä liikkeelle paremmin. Kohtahan se opetat tää minusta. Kyllä se Niin. on hyvä ihminen, kun se jaksat minun kanssa. Joo. Tämmönen riähkä on. No kuule, opetellaan sitä, niin sinä saat sitten helpotusta siitä.